Moikka ja tervetuloa takaisin kanavalle. Tänään olisi tarkoitus puhua siitä, miten kuntapolitiikkaan pystyy vaikuttamaan. Mä puhun toisaalta siitä, että millä tavalla me poliitikot pystytään, millaisia keinoja meillä on vaikuttaa siihen, että mistä kunnassa päätetään ja miten asiat etenee. Ja toisaalta sitten taas, että miten juuri sinä kansalaisena voit esimerkiksi näin vaalien alla vaikuttaa siihen, että mitä sun omassa kunnassa tapahtuu. Mua pyydettiin pitämään tämä mahdollisimman vähän kuivana, joten mä yritän ihan tosi kovasti. Mutta ihan ensin on ehkä hyvä tietää, että millä tavalla kunnan päätöksenteko noin suurin piirtein tapahtuu. Jos mä yksinkertaistan nyt tosi vahvasti, niin voidaan sanoa, että valtuusto on se korkein päätöksiä tekevä elin, vähän niin kuin eduskunta, joka päättää esimerkiksi kunnan strategiasta ja isoista hankkeista ja vuoden budjetista ja sen sellaisesta. Valtuuston lisäksi asetetaan aina valtuustokausittain, eli 4 vuoden välein, erilaisia lautakuntia, jotka käsittelee sitten yhtä asiaa. Esimerkiksi yksi lautakunta voi käsitellä koulutusta tai yksi lautakunta voi käsitellä kaavoitusta. Ja näissä käsitellään sitten vähän pienempiä asioita ja käydään ehkä vähän pidempää keskustelua ja prosessia. Näiden lisäksi on sitten vielä kunnan hallitus tai kaupungin hallitus, joka ikään kuin toteuttaa niitä lautakunnan isoja päätöksiä. Ja näissä vaikuttamisesta mä aion nyt vähän jutella. No joo, ihan ensin tosiaan jostain täytyy tulla aloite siihen päätöksentekoon. Ja tällaisia aloitteita voi itse asiassa myös valtuutetut ja luottamushenkilöt tehdä. Esimerkiksi lautakunnassa mä pystyn jättämään lautakunta-aloitteen, jos mä haluan, että joku asia tulee käsittelyyn. Ja tämä aloite tarkoittaa siis sitä käytännössä, että mä käynnistän ikään kuin virkamiesvalmistelun ja valmistelun kohti päätöksentekoa. Aloitteita voi itse asiassa tehdä myös kuntalaiset. Jos olet kuullut kansalaisaloitteesta, niin vastaava on myös kuntatasolla. Eli kuntalaisaloitteita pystyy tekemään joukko kaupunkilaisia tai kuntalaisia. No sitten aloitteiden lisäksi on tietysti se päätöksentekokäsittely, eli siinä kohtaa, kun virkamiesvalmistelu on tehty, asia tulee esimerkiksi lautakunnan esityslistalla päätöksentekoon. Tässä kohtaa käydään sitten yleensä lautakunnassa keskustelu tai sitten myöskin valtuustossa. Mutta tämän keskustelun aikana poliitikko voi siis tietysti pitää puheita, mutta se mikä on oikeasti vaikuttavinta on se, että sä teet esityksiä. Eli sä voit esittää jotakin muutosta siihen päätöksen muotoiluun, että mitä se pitää sisällään, se mitä sitten äänestämällä päätetään. Tai sitten voit esittää esimerkiksi, että hylätään tämä koko päätösesitys, jos se asia on sun mielestä tosi huono, että näin ei pitäisi vaan niin kuin päättää. Tai sitten voi esittää, että se palautetaan valmisteluun, jolloin sitten viranhaltijat tekee ihan uuden esityksen ja miettii sen koko kokonaisuuden uudestaan. Ja näitä päätöksentekokäsittelyitä on siis useampi käytännössä lautakunnassa ja sitten valtuustossa. Yksinkertaistaen voisi sanoa, että kannattavampaa ja vaikuttavampaa on itse asiassa osallistua siihen keskusteluun ja tehdä ne esitykset siellä lautakunnassa. Eli jos kuulee, että valtuutettu puhuu valtuustossa jostain asiasta, joka on ollut tosi pitkään käsittelyssä jo, ja lautakuntakäsittelyn aikana on tehty jo se päätös tosi pitkälle tai viety sitä keskustelua tosi pitkälle, niin välttämättä sitten enää valtuustokäsittelyssä, joka on se ihan viimeinen käsittely, niin siellä sitten jonkun ihan uuden asian tuominen keskusteluun tai jonkun niin kuin puheen pitäminen, joka ei itse asiassa sisällä mitään muutosesityksiä tai mitään uutta, niin ei ole erityisen vaikuttavaa, vaikka se saattaa vaikuttaa siltä. Mä puhuin tuossa aikaisemmassa videossa jo siitä, että valtuustokäsittely on usein sitä varten, että tuodaan äänestäjille ja katsojille esiin se, että mitä meidän puolue on tästä asiasta mieltä, mutta se ei välttämättä ole kauhean tehokasta vaikuttamista sitten enää. Tämän jälkeen siirrytään sitten tietysti äänestämään, ja tämä on se vaihe, mitä kannattaa seurata, jos kiinnostaa oikeasti, että mitä mieltä puolueet on. Äänestämisestä välillä tehdään myös sopimuksia, eli jos halutaan varmistaa, että riittävän moni valtuutettu on samaa mieltä sun kanssa jostain asiasta, niin näitä kannattaa itse asiassa valmistella myöskin etukäteen. Tästä päästäänkin itse asiassa hyvin siihen aiheeseen, että miten kansalaisena kannattaa vaikuttaa. Ja tähän pätee ihan sama sääntö, eli mahdollisimman aikaisessa vaiheessa. Poliitikkona mä saan todella paljon kirjeitä erilaisilta kansalaisjärjestöiltä ja kansalaisilta, jotka haluaa vaikuttaa johonkin asiaan. Tähän liittyen mä ajattelin antaa muutaman vinkin. Ensimmäinen vinkki, kun lähestyt poliitikkoa, oleta siitä ihmisistä hyvää. Eli kannattaa lähteä liikkeelle siitä, että se poliitikko on politiikassa mukana sen takia, että se haluaa ihmisille hyvää. Ei niin, että se haluaa ihmisille pelkkää pahaa.
Esimerkiksi, jos mä vastaanotan jonkun lobbauskirjeen tai jonkun vetoavan materiaalin, niin todennäköisemmin mä luen sellaista materiaalia, joka on kirjoitettu ikään kuin positiivisella näkökulmalla, että hei, tässä on tämmöinen asia ja te varmaan haluaisitte vaikuttaa tähän, koska tämä on tärkeää jostakin syystä. Välillä tulee myös sellaisia kirjeitä, jotka lähtee siitä näkökulmasta, että kaikki poliitikot on jotenkin aivan hanurista, kaupunki tekee pelkästään kaiken väärin, mutta sitten on tämä asia, joka on minun mielestäni tärkeä ja vaikka te olette pahoja siellä toisessa päässä, niin teidän pitäisi silti jotenkin niin kuin ottaa tämä minun näkökulmani huomioon. Eli jos mut haukutaan pystyyn ensin ja sitten pyydetään mua tekemään jotain, niin sä voit kuvitella, miten paljon sua kiinnostaisi tehdä se asia. Ja sitten vinkkiin 2, joka on se, että ole sun ehdotuksessa mahdollisimman selkeä. Eli jos sä haluat, että poliitikko tekee jotakin, on tehokkaampaa se, että sen sijaan, että sä tuot esiin pelkän ongelman, mutta et tuo mitään ratkaisua, niin tehokkaampaa on se, että tuot helpot ratkaisut. Tässä on ongelma. Jos haluat ratkaista ongelman, tee asiat X, Z, Y. Tämä on paljon tehokkaampaa kuin se, että kirjoitat pitkät pätkät siitä, että mikä on ongelmallista ja miksi se poliitikko ja kaikki poliitikot on jotenkin hanurista. 3. asia on se, että vaikuta oikeaan aikaan ja ota selvää asioista ennen kuin lähdet vaikuttamaan. Tällä mä tarkoitan sitä, että kannattaa esimerkiksi ottaa yhteyttä viranhaltijoihin tai kysyä joltain tutulta poliitikolta, että onko tästä asiasta jo jotakin valmistelua tai onko tämä jossain kohtaa jo prosessissa ikään kuin tämä ongelma. Tämä on tietysti sikäli ongelmallista, että se vaatii ihan tosi paljon töitä ja vaivaa tällä hetkellä. Kaupungin päätöksenteko ei aina ole kovin avoimen oloista tai näytä kovin avoimelta kansalaisen näkökulmasta, vaan että sitä selvittelyä täytyy tehdä tosi pitkään ja asiat tulee monesti yllätyksenä myöskin meille poliitikoille. Tätä ongelmaa on pyritty korjaamaan jo muutamilla keinoilla. Esimerkiksi se, että otetaan kansalaiset mukaan päätöksentekoon. Meillä on ollut esimerkiksi tämmöinen kansalaisraatikokeilu, jossa kansalaiset pääsi vaikuttamaan ja keskustelemaan erilaisista vaihtoehdoista liikennesuunnitelmaa varten. Lisäksi on ollut esimerkiksi suunnittelukilpailuja, jossa kansalaiset pyydetään alkuvaiheessa jo erilaisia vaihtoehtoja, joista sitten poliitikot tekee päätöksiä. Ja mun mielestä tämmöisiä asioita pitäisi tuoda lisää päätöksentekoon ja lisäksi myöskin avata ikään kuin sitä prosessia, että tällaisia asioita on valmistelussa, tässä vaiheessa ne menee ja tällä aikataululla ne on tulossa päätöksentekoon. Toivottavasti tämä selvensi hiukan sitä, että miten kaupungin päätöksenteko toimii ja millä tavalla siihen pystyy myöskin kansalaisena vaikuttamaan. Tämä oli itse asiassa yksi kysymys, mitä multa kysyttiin Instagramissa. Ja lisää kysymyksiä saa mielellään laittaa tulemaan, jos sulla on joku asia, mitä haluaisit, että mä käsittelen tulevissa videoissa. Myös jos sulla on johonkin muuhun asioihin liittyviä kysymyksiä, esimerkiksi sen suuntaisia, että mitä kaupunki tekee tälle asialle, tai onko tämä asia jo päätöksenteossa, tai miten johonkin tiettyyn asiaan kannattaisi vaikuttaa, laita tosi matalalla kynnyksellä mulle tai jollekin muulle poliitikolle mielellään viestiä. Ei muuta tällä kertaa, palataan seuraavassa videossa ja voikaa hyvin!